sitten aika. Nyt lähtee lukuun, ja mä en nyt hirveästi sitten kommentoi striimin chattia, niin koettakaa vaan nauttia, ottakaa hyvä asento ja nautiskeltaa tästä minun kanssani. Järjen ääni, osa 1. Tyttö tuli aamun sarastaessa. Hän tuli sisään hyvin varovasti ja hiljaa, äänettömin askelin, ja lipui huoneen läpi kuin aave tai unikuva. Ainoa ääni, joka hänen liikkeestään lähti, oli huppuviitan kahina paljasta ihoa vasten. Ja silti juuri tuo mitätön, tuskin kuultava kahina herätti noiturin. Tai oikeastaan se vain havahdutti hänet horteesta, jossa hän tasaisesti keinui kuin pohjattoman syvyyden päällä, jossain pohjan ja tyynen merenpinnan välissä, kevyesti aaltoilevien levänvarsien seassa. Noituri ei liikkunut, ei edes värähtänyt. Tyttö liihotteli lähemmäs ja heitti viitan yltään, ja hitaasti epäröiden nojasi kourkistuen polvensa ison vuoteen reunaa vasten. Noituri katseli häntä rautettujen silmäluomisen lomitse, mutta ei edelleenkään paljastunut olevansa valveilla. Tyttö nousi varovasti vuoteelle noiturin päälle ja kietoi reitensä hänen ympärille. Okei, mitä vittua mä luen? Tulee hirveän kuuma täällä jostain syystä. Käsinsä varaan nojaantuen hän antoi kammomillalta kutuoksuvien hiustensa hipaista noiturin kasvoja. Määrätietoisesti ja hieman kärsimättömästi hän kumartui ja kosketti nännin nipukoillaan miehen silmäluomia, poskia ja suuta. Noituri hymyili ja kohotti kätensä, hitaasti, varovasti ja hellästi kohti tytön hartioita. Tyttö oikaisi selkänsä ja nousi miehen käsien ulottuvilta. Hän säkenöi ja kylpi valossa. Hänen ääriviivansa sulivat aamunkoiton utuisessa kirkkaudessa. Noituri liikahti, mutta molempien käsinsä määrätietoisella painalluksella tyttö esti häntä muuttamasta asentoa ja vaati vastausta lanteidensa päättäväiseen liikkeeseen. Noituri vastasi. Tyttö ei enää painut hänen käsiään, vaan heitti päänsä taaksepäin, ravisteli hiuksiaan. Hänen ihonsa oli viileä ja hämmästyttävän sileä. Silmät, jotka mies näki tytön tuodessa kasvonsa hänen kasvonsa lähelle, olivat suuret ja tummat kuin vedenneidon. Noituri vajosi keinoen kaumilla mereen, joka tyyneys oli enää vain muisto. Se kuohui ja kohisi. Noituri, osa 1. Sittemmin puhuttiin, että mies oli tullut pohjoisesta köydenpunajan portin kautta. Hän oli tullut jalan ja talutti nyt raskaasti kuormattua hevostaan suitsista. Oli myöhäinen iltapäivä, ja köydentekijöiden ja satulaseppien kojut oli jo suljettu ja kuja autio. Ilma oli lämmin, mutta miehellä oli harteillaan musta takki. Häntä ei voinut olla huomaamatta. Hän pysähtyi vanha Narakort-nimisen kestikievarin eteen, seisoi siinä hetken ja kuulosteli puheensorinaan. Kievari, joka tähän aikaan päivästä oli tavallisesti tyhjä, oli nyt täynnä väkeä. Muukalainen ei mennyt sisään vanhaan Narakortiin. Hän lähti taluttamaan hevostaan pitkin alaspäin viettävää katua. Enempänä oli toinen majatalo, Kettu nimeltään. Se oli tyhjänlainen, seinät ollut kummoisessa maineessa. Majatalon isäntä nosti päätään suolakurkkutynnyristä ja mittaili vierasta katseellaan. Muukalainen seisoi takki yllään tiskin ääressä jäykkänä ja liikkumatta, eikä sanonut mitään. Mitä saisi olla? Olutta, muukalainen vastasi. Hänen äänensä oli töykeä. Majatalon pitäjä pyyhki kätensä palttinaiseen esiliinaan ja laski savituopin täyteen. Tuoppi oli kolhintunut. Muukalainen ei ollut vanha mies, mutta hänen hiuksensa olivat miltei valkoiset. Takin alla hänellä oli kulunut nahkainen nuttu, jossa nyörit niskassa ja hihansuissa. Kun hän otti takin yltään, paikalla olijat huomasivat, että vyöhön oli selkäpuolelle kiinnitetty miekka. Siinä ei ollut mitään poikkeuksellista, sillä Vysimassa lähes kaikki miehet kulkevat aseistettuna, mutta kukaan ei pitänyt miekkaansa selässä kuin jousta tai nuolikoteloa. Muukalainen ei istunut pöydän ääreen harvalukuisten asiakkaiden joukkoon, vaan jäi seisomaan tiskin luo ja tuijotti majatalon pitäjän läpitunkevilla silmillään. Hän otti siemauksen tuopista. Etsin majapaikkaa. Tilaa ei ole, majatalon pitäjä urahti ja tuijotti muukalaisen pölyistä ja likaista saappaita. Kysykää vanhasta Narakortista.
Haluaisin jäädä tänne. Tilaa ei ole. Majatalon pitäjä tunnisti vihdoin muukalaisen korostuksen. Mies oli kotoisin Riviasta. Maksan, sanoi muukalainen hiljaa, ikään kuin epävarmasti. Ja silloin koko surkea välikohtaus alkoi. Rokonarpinen roikale, joka ei ollut irrottanut synkkää katsottaa muukalaisesta sen koomin, kun tämä oli astunut sisään, nousi seisomaan ja asteli tiskin luo. Kaksi hänen toveriaan jäi seisomaan hänen taakseen, tuskin kahden askeleen päähän. Tilaa ei ole, sekin ryökäle, Rivian kerjäläinen, rokonarpainen mies kähisi seisten aivan muukalaisten vieressä. Täällä pysymässä ei sinunlaisiasi kaivata. Tämä on rehdin väen kaupunki. Muukalainen tarttui kolpakkoonsa ja vetäytyi. Hän vilkasi majatalon pitäjää, mutta tämä vältti hänen katseensa. Miehen päähän ei olisi pälkähtynytkään ruveta puolustamaan Riviaa. Kuka nyt rivialaisista pitäisi? Rivialaiset ovat roistoja, rokonarpinen mies jatkoi henkeen suustaan oluen, valkosipulin ja vihan lemua. Kuuletko sinä mitä minä sanon, sekin äpärä? Ei se kuule, sillä on lantaa korvissa, sanoi toinen takana seisosta rokonarpisen kavereista ja toinen nauraa röhötti. Maksa ja ala vetää, jyrähti rokonarpinen. Vasta nyt muukalainen katsasti häneen. Tyhjennän tuoppini. Me autetaan, roikale säähti. Hän tönäisi rivialaismiehen tuopin kädestä, tarttui tämän tätä samanaikaisesti olkapäästä ja tarttui tämän rinnan poikki kulkemiin remmiin. Toinen takana seisosta miehestä nosti nyrkkinsä lyöntiasentoon. Muukalainen rimpuli niin, että sai rokonarpisen miehen menettämään tasapainonsa. Miekka sihati huotrassaan ja välähti nopeasti öljylamppujen valossa. Kapakka kohahti, kuului huutoa. Joku harvoista vielä paikalla olevista asiakkaista sääntä kohti ulko-ovea. Tuoli kaatui rymisten ja saviastiat mäjähtelivät kumeasti vasten lattiaa. Majatalon pitäjän suu alkoi väpättää, kun hän näki rokonarpimiehen kammottavalla tavalla auki viiletyt kasvot. Mies itse oli tarttunut sormillaan tiskin reunaan, alkoi lyhystyä ja katosi vähin äänin tiskin taakse, kun olisi vajonnut veteen. Hänen kaksi toveriaan makasivat lattialla. Toinen ei liikkunut, toinen kiemurteli ja sätki nopeasti laajenevan lammikon keskellä. Ilmassa värisi korvia viiltävän ohut naisen hysteerinen kirkuna. Majatalon pitäjä nytkähteli, haukkoi henkeään ja alkoi oksentaa. Muukalainen vetäytyi seinän viereen. Hän oli kumarassa, jännittynyt ja valpas. Hän piteli miekkansa kaksin käsin ja heilutteli sen terää ilmassa. Kukaan ei hievahtanutkaan. Kauhu levisi kasvoille kuin kylmä muta. Se halvannutti raajat ja tukki kurkut. Vartiomiehet ryntäsivät sisällä majatalon paukkeleja ryminällä, heitä oli kolme. He olivat varmaan olleet lähistöllä. Heidän nahkaremmellä sidotut pamppunsa olivat lyöntivalmiina, mutta ruumiit nähdessään he tempaisivat esiin miekkansa. Rivialaismies painoi selkänsä seinää vasten ja veti vasemmalla kädellään saappaan varastaan esiin tikarin. Heitä se pois! Huusi yksi vartiomiestä ääni sortuen. Heitä se pois, sekin ryöväri! Lähdet meidän mukaamme! Toinen vartiomies potkasi tuolia, joka esti häneltä pääsyn rivialaismiehen sivustolle. Treska, hae lisää miehiä! Hän huusi kolmannelle vartiomiehelle, joka oli jäänyt oven pielle. Ei tarvitse, muukalainen sanoi ja laski miekkansa alas. Tulen itse. Niin tulet sekin paskeinen, mutta köyden jatkona, karjaisi särkyvä ääninen vartiomies. Heitä miekka käsistäsi tai murskaa pääsi. Rivialaismies suoristi selkänsä. Hän työnsi miekan terän nopeasti vasemman kainalonsa alle ja piirsi oikealla kädellä vartiomiehen kohtiin ilman nopean, mutkikkaan merkin. Nahkaisen kaumun kyynärpäin asti elottavien kalvosimien niitit välähtelivät. Vartiomiehet perääntyivät silmänräpäyksissä ja nostivat kyynärvartensa kasvojensa suojaksi. Eräs asiakas ponnatti seisomaan ja joku toinen ryntäsi kohti ovea. Nainen huusi taas villisti ja kauhuissaan. Kävelen itse, muukalainen toisti sointuvalla metallisella äänellä. Menkää te kolme edellä. Viekää minut Castellanin luo. En tunne reittiä. Kyllä herra, mutisi vartiomies ja kumarsi. Hän käveli ovelle ja vilkuili epävarmasti ympärilleen. Kaksi muuta vartiomiestä seurasivat häntä kiiruusti. Muukalainen lähti heidän peräänsä ja työnsi miekkansa huotoraan ja tikarin saappaan varten. Pöytien yhä kulkiessaan kapakan asiakkaat nostivat nuttujensa ripusijat kasvojensa eteen. Velerad
Vysiman kastellaani raapi leukaansa ja mietti. Hän ei ollut taikauskossa sorttia eikä pelokas, mutta hän ei olisi erityisemmin välittänyt jäädä valkotukkaisen mukalaisen kanssa kahden. Lopulta hän teki ratkaisunsa. Menkää ulos, hän komensi vartiomiehiä. Ja sinä voit istua. Ei siihen, tuonne kauemmas, jos sopii. Muukalainen istuutui. Hän ei ollut enää miekkaa eikä mustaa takkia. Minä kuuntelen, Velerad sanoi ja hiveli pöydällään lepäävää raskasta nuijaa. Olen Velerad, Vysiman kastellaani. Mitä haluat sanoa, arvon Rosvo, ennen kuin sinut heitetään tyrmään? 3 kuollutta ja noitumisyritys, ei hullumpaa. Sellaisesta meillä Vysimassa joutuu seivästettäväksi. Mutta minä olen oikeamielinen mies ja kuuntelen sinua ensin. Puhu. Rivialaismies avasi nuttuunsa napit ja otti sen alta esiin valkoisen vuohennahkarullan. Tällaisia on naulattu tienhaaroihin ja majatalojen seinille, hän sanoi hiljaisella äänellä. Onko totta, mikä tähän on kirjoitettu? Kas, murahti Velerad nähdessään nahkaan syövydet riimut. Vai näin siis asiat ovat? En heti arvannutkaan. No tottahan se totisesti on. Alle on kirjoitettu. Kuningas Foltest, Demerian, Pontarin ja Mahakamin valtias. Joten totta se on. Julistus on julistus, mutta laki on laki. Täällä Vysimassa minä vastaan laista ja järjestyksestä. Murhaamista en salli. Tuliko selväksi? Rivialaismies nyökkäsi merkiksi, että oli ymmärtänyt. Velerad puuskutti kiukkuisesti. Onko sinulla noitturimerkki? Muukalainen työsi kätensä uudelleen nuttunsa halkioon ja kaivoi esiin hopeaketjun päässä kiiluvan pyöreän medaljongin. Siihen oli kuvattu kulmahampaitaan näyttävän suden pää. Mikä on nimesi? Mikä nimi tahansa käy. En kysy uteliaisuutteni, vaan keskustelua helpottaakseni. Nimeni on Geralt. Geralt käy hyvin. Rivialaisia on niin. Olin kuulevinani sikäläisen korostuksen. Rivialaisia. No niin, tiedätkö mitä, Geralt? Velerad taputti julistusta avoimella kämmenellään. Anna tämän olla. Tämä on vaikea tapaus. Moni on jo yrittänyt. Tätä ei voi verrata parin roiston nitistämiseen. Tiedän. Se on työtäni, arvon kastellaani. Julistukseen on kirjoitettu palkkio 3000 orenia. 3000, Velerad mutristi huuliaan. Ja prinsessa vaimoksi, niin kuin ihmiset sanovat, vaikka armollinen Foltest ei sitä tähän olekaan kirjoittanut. Minua ei prinsessa kiinnosta, Geralt sanoi tyynesti. Hän istuutui liikkumaan kädet sylissään. On kirjoitettu. 3000. Voi näitä aikoja, huokasi kastellaan. Voi näitä kurjia aikoja. Kenelle olisi vielä 20 vuotta sitten juolahtanut edes juovuspäissään mieleen, että tällaisiakin ammatteja joskus on. Noitureita, kiertäviä basiliskin tappajia, ovelta ovelle kiertäviä lohikäärmeen ja vesihiiden murhaajia. Sanoppa Geralt, saako sinun ammatassasi juoda olutta? Saa toki. Velarappala pamotti kätensä yhteen. Olutta, hän huusi. Ja sinä Geralt, tule istumaan lähemmäs. Mitä sitä turhia? Olut oli kylmää ja vaahtoavaa. Ajat ovat kurjat, Velerad jatkoi yksin puhelua siemaleen olotta tuopista. Kaikenlaista saastaa on entistä enemmän. Mahakamin vuorella ihan vilisee mörköpeikkoja. Ennen vanhaa metsissä uluvat sudet, nyt uluvat kummitukset ja ties mitkä korvenmyrät ja ihmissusia ja muita hirveyksiä väijyy joka askeleella. Kylissä vedenneidot ja itkeäaukot kappuvat lapsia, tapauksia on satamäärin. Ihan tukka nousee pystyyn, kun ajatteleekin kaikenmoisia sairauksia, josta kukaan ei ennen ollut kuullutkaan. Ja sitten vielä tämä, Velerad työnsi nahkakäärää pöydällä. Ei mikään ihme, että teikäläisten palvelu riittää kysyntää. Nice. Tämä on kuninkaan julistus, arvon kastellaani. Geralt nosti päätään. Tunnetteko tapauksen yksityiskohdat? Velerad ojentautui tuolissaan ja risti kätensä vatsan päällä. Yksityiskohdat, niinkö? Tunnehan minä. Ei minulla ensikäden tietoa ole, mutta lähteeni ovat luodettavat. Juuri yksityiskohtia minä haluan. Hyvä on. Kuten haluat. Kuuntele. Velerad siemaisi olutta ja alensi ääntään. Armollinen Foltest kuninkaamme näytti jo prinssinä, isänsä eli vanhan Medelin hallituskaudella, mihin pystyy, ja hän pystyy paljon.
Odotimme, että hän rauhoittuisi iän myötä, mutta pian vanhan kuninkaan kuolema ja kruuneesta jälkeen Foltest ylitti itsensä. Olimme ymmyrkäisinä hämmästyksestä. Lyhyesti sanottuna, hän teki lapsen sisarelleen Addalle. Adda oli Foltestia nuorempi ja he olivat aina yhdessä, mutta kukaan ei ollut koskaan epäillyt mitään, kuningatarta kenties lukuun ottamatta. Lyhyesti. Kas, siinä on Addahan maha pömpöllään. Ja Foltest alkaa horista häistä sisarensa kanssa. Voitko kuvitella? Tilannetta kärjisti vielä se, että Novigradin Visimir oli ajatellut naittaa tyttärensä Foltestille ja oli jo lähettänyt valtuuskunnankin ja kuningasta oli pidettävä kiinni niin jaloista kuin käsistä, jotta hän olisi kirjoittanut herjaamaan valtuusmiehiä. Onnistuimme, ja hyvä niin, sillä Visimir olisi suuttuessaan repinyt meiltä suolet ulos. Sitten saimme Addan suosittelemaan veljensä, sen Penikan, luopumaan pikahäistä. No, laskettuna aikana Adda sitten synnytti. Kuuntele tarkkaan, sillä nyt tarina alkaa. Sitä, mikä syntyi, ei ole monikaan nähnyt. Mutta yksi kätilöistä hyppäsi tornin ikkunasta ja kuoli, ja toinen menetti järkensä ja on vielä tänäkin päivänä päästään sekaisin. Jo siitä voi päätellä, ettei kuninkaallinen kakara, se oli tyttö, ollut erityisen sulokas. Se kuoli saman tien, eikä kukaan kaiketi kiirryttynyt solmimaan napanuoraa. Adda ei onnekseen selviytynyt synnytyksestä. Paska mä näin sanoa. Mutta kohta Foltest teki itsensä uudemman kerran naurunalaiseksi. Kakara olisi pitänyt heti miten polttaa tai haudata jonnekin erämaahan, tai ainakaan sitä olisi pitänyt panna sarkofagin palatsin kellariin. Nyt on myöhäistä viisastella, Geralt kohotti katsensa. Olisi joka tapauksessa pitänyt kutsua paikalle joku tietävistä. Tarkoitatko niitä tähtihattuisia puoskareita? Kittiä kanssa, niitä kiirrutti paikalle kokonainen tusina, mutta vasta sitten kun oli käynyt ilmi, mikä sarkofagissa oikein makaa. Ja mikä siitä öisin kapuaa esiin. Vaan sepä ei ruvennut kapuamaan heti, ei suinkaan. Hauteessa 7 vuoden ajan vallitsi rauha, kunnes eräänä yönä täysikuun aikaan palatsi täyttyi parusta ja huudosta ja nousi hirveä mekkala. Mitä tässä pidempään puhumaan, tunnen tällaiset asiat ja olet lukenut julistuksen. Lapsen oli kasvanut arkussa, eikä lainkaan hullumpiin mittoihin. Hampaatkin kasvoivat pituutta ihan silmin nähden. Vahinko, että et ole nähnyt niitä raatoja? Minä olen. Jos olisit nähnyt ne, olisit kiertänyt pysymän kaukaa. Geralt oli hiljaa. Kuten sanoin, Velaryon jatkoi, Foltest kutsui silloin paikalle kokonaisen lauman noitia. Ne pälättivät yhteen ääneen ja hyvä, etteivät hakaneet toisiaan lyttyyn sauvoillaan, joita pitävät mukanaan kaiketi koiria varten siltä varalta, että joku usuttaisi sellaisen heidän kimppuunsa. Ja luulenpa, että sellaista tapahtuu yhtenään. Anteeksi vaan, Geralt, jos sinun ammattisi takia toisenlainen käsitys noidista. Minusta ne ovat tyhjentoimittajia ja typeryksiä. Te noiturit herätätte ihmisissä enemmän luottamusta. Ainakin te olette, miten se sanoisi, konkreettisempia. Geralt hymähti, mutta ei sanonut mitään. Mutta takaisin asiaan, Castellani kurkisti tuoppiinsa ja kaatoi sitten lisää olutta itselleen ja rivialaismiehelle. Jotkut noitien neuvoista tuntuvat ihan järkeen käyviltä. Yksi heistä ehdotti, että Stryksi poltettaisiin yhdessä linnanrötiskön ja sarkofagin kanssa, toinen taas neuvoi lyömään siltä kuokalla pään poikki. Muut ehdottivat, että se lävistettäisiin haappataipeilla, luonnollisestikin päiväsaikaan, jolla se piru nukkuisi arkussaan yön iltojen uuvuttamana. Paha kyllä, eräs hyväkäs, joko kyttyräselkäinen erakko, jolla keikkui kartionmallinen hattu kaljun lailla, sanoi, että kyseessä oli taika ja että sen saisi loitsuttua pois ja että Stryksistä tulisi vielä Foltestille tytär, kaunis kuin kuva. Olisi vain vietettävä yö kryptassa, siinä kaikki. Minkä jälkeen, voitko kuvitella, mies meni linnaan yöksi. Kuten arvata saattaa, hänestä ei jäänyt juuri mitään jäljelle. Kuulemma vain hattu ja sauva. Mutta Foltest tarrasi päähänpistoon kuin takiainen koiran häntään. Hän kiasi, ettei kukaan saanut koettaa tappaa Stryksiä, ja kutsui Vysiman puoskareita maan joka kolkasta taikomaan tätä prinsessaksi. Siinä vasta oli kirjava porukka. Oli hassahtaneita eukkoja, oli rampoja ja ryysiläisiä, täit vaan kuhisivat. Ja siinä he noituivat tavallisesti joku kipon tai kolpakon päällä. Eräät heistä Foltest itse tai neuvosto paljasti heti kättelyssä, ja muutama hirtettiinkin paaluaitaan, mutta ei siitä ollut mihinkään. Minä olisin hirttänyt joka iikan. Tuskin tarvitsee lisätä,
että sillä välin Stryksi pisti poskensa yhden jos toisikin uhrin viis veisaamatta puoskareista tai heidän taijoistaan, ja että Foltest ei enää asunut vanhassa linnassa. Siellä ei asunut enää ketään. Verrat keskeytti tarinansa ja herppäsi olutta. Noituri ei sanonut mitään. Tätä on jatkunut jo 7 vuotta. Otus näet syntyi 14 vuotta sitten. On meillä siinä aikana ollut muitakin murheita. Novigradin Visimirin kanssa on käyty sotaa, tosin aivan kunnollisista, järkeenkäyvistä syistä, nimittäin rajatolppien siirtelystä, ei tyttäristä eikä naimakaupoista. Sivumennen sanoen Foltest on taas kerran alkanut horista naimisiin menosta ja katselee sillä silmällä naapurihovien lähettämiä muotokuvia, jotka hän aiemmin tapasi heittää alas käymälästä. Tosin silloin tällöin hänet yhä valtaa vanha kiihko ja hän lähettää hevosmiehiä etsimään uusia noitia. Niin, ja onhan hän luvannut palkkionkin, ne 3000 orenia, mikä on houkutellut paikalle jos jonkinlaista taulapäitä ja kertelviä ritareita, jopa yhden paimenpojan, joka kaikki tiesivät ääliöksi, levätköön raossa. Stryksi voi paksusti, pistelee aina silloin tällöin jonkun poskeensa. Kaikkeen tottuu. Sankareista, jotka koettavat taikoa hänen takaisin prinsessaksi, on sentään se hyöty, että peto syö ateriansa linnassaan, eikä vaeltele sen ulkopuolella. Foltest itse asuu nykyään uudessa linnassa, joka on oikein kaunis. Kohta on siis kulunut 7 vuotta, Geralt sanoi ja kohotti katsensa. 7 vuotta, eikä kenenkään ole onnistunut hoitaa asiaa päiväjärjestyksestä. Näin on, sanoi Velerad ja katsoi noituria tarkkaavaisesti. Asia ei ilmeisestikään ole hoidettavissa päiväjärjestyksestä, vaan siihen on totuttava. Tarkoitan tällä armollista ja rakastettua kuningastamme Foltestia, joka yhä edelleen naulauttaa julistusta tienristeyksiin. Halukkaita on aina vain vähemmän. Vähän aikaa sitten tosin oli yksi, mutta hän halusi 3000 orenia etukäteen. Panimme hänet säkkiin ja heitimme järveen. Huijareista ei ole pulaa. Eipä. Heitä riittää ja riittää, nyökytteli Castellani, eikä irrottanut katsettaan noiturista. Niinpä kun menet Foltestin linnaan, älä vaadi kultaa etukäteen. Jos nyt menet. Menen minä. Se on oma asiasi. Muista kuitenkin neuvoni. Mitä palkkion tulee, viime aikoina on puhuttu sen toisesta osasta, jonka jo mainitsinkin. Prinsessa vaimoksi. En tiedä kuka sellaista on keksinyt, mutta jos Stryksi näyttää siltä kun kerrotaan, vitsi on totisesti hirteheistä sorttia. Oli miten oli, hulluja on piisannut. Heitä on laukannut kuninkaan linnan pää 3. jalkana, heti kun viesti on levinnyt siitä, että mahdollista päästä kuningas perheenjäseneksi. Viimeksi laukkasi 2 suutarin kisälliä. Miksi suhtarit ovat aina niin tyhmiä, sanon Geralt. En tiedä. Entä noiturit? Onko heitä käynyt koettamassa onneaan? On heitäkin muutamia käynyt. Ja miten? Useimmat ovat kohottaneet hartioita ja lähteneet kuultuaan, että Stryksi tulee vapauttaa taian vallasta, ei tappaa. Tämän takia olen alkanut kunnioittaa noitureita entistäkin enemmän. Mutta sitten tuli yksi sinua nuorempi. Nimeä muista, joskaan sitä kertoikaan. Hän ryhtyi yritykseen. Ja? Tervahampainen prinsessamme levitteli hänen suolensa huomattavan laajalle alalle, eikä noituri ollut ehtinyt vasta kuin viritelle joustaan. Muitako ei ole ollut? Oli vielä yksi. Verrat oli hetken hiljaa. Noituri ei hoputtanut häntä. Niin, Castellani sanoi vihdoin. Oli vielä yksi. Ensin kun Foltest uhkasi häntä hirsipuulla, jos hän tappaisi Stryksin tai vahingoittaisi tätä, noituri vain nauroi ja alkoi pakata tavaroita. Mutta sitten, Velerad alensi taas ääntään lähes kuiskaukseksi ja kumartui pöydän ylle. Sitten hän otti tehtävän vastaan. Katsos, täällä Vysimassa on sentään muutama järjen mies, osa jopa korkeassa asemissa, ja he ovat saaneet tarpeekseen koko jupakasta. Huhun mukaan nämä miehet kaikessa hiljaisuudessaan ylipuhuvat noiturin panemaan mutkat suoriksi, unohtamaan loitsut ja yksinkertaisesti listimään Stryksin. Hän voisi sitten selittää kuninkaalle, että loitsu ei ollutkaan tehonnut, vaan kuninkaan tyttökulta oli pudonnut rappusilta. Olisi sattunut työtapaturma. Kuningas tietysti suuttuisi, mutta viime kädessä hän vain kieltäytyisi maksamasta palkkiota. Siihen noituri totesi yksikantaan, että ilman palkkiota voisimme ryhtyä Stryksijahtiin keskenämme. Mitä muuta siis saattamme tehdä kuin ruveta keräämään rahaa ja käydä tinkimään, mutta koko hanke meni mönkään. Geralt kohti kulmiaan. Mönkään meni, sanoi Velerad.
Noituri ei halunnut ryhtyä toimeen heti ensimmäisenä yönä. Hän väijyi linnan lähistöllä, kierteli ja kaarteli. Kerrotaan, että kun hän lopulta näki Stryksin, todennäköisesti työn touhussa, sillä se ei kapua kryptastaan pelkästään jalkoja oikeakseen. Hän katosi vielä samana yönä, eikä käynyt sanomassa näkemiin. Geralt mutristi huuliani johonkin, jonka tarkoitus oli kaiketi olla hymy. Järjenmiehellä on varmaankin rahat vielä tallella, hän aloitti. Noiturit eivät ota ennakkoa. Toki on, Velaryd sanoi. Huhu ei varmaan kerro, paljonko rahaa on. Velaryd hymyili niin, että hampaan näkyvät. Jotkut puhuvat 800, Geralt pyöritteli päästään. Toiset puhuvat 1000, Castellani murahti. Se ei ole paljon, kun ottaa huomioon, että huhut aina liioittelevat. Onhan kuningaskin luvannut 3000. Älä unohda morsianta, Velaryd ilkkui. Mistä me oikein puhumme? Et sinä niitä 3000 saa, se on selvä. Miten niin? Velaryd läimätti pöytää kämmellään. Geralt, älä pilaa kuvaani noitureista. Tätä on jatkunut jo yli 6 vuotta. Stryksi lahtaa lähes 50 ihmistä joka vuosi. Nykyään tosi vähemmän, koska väki pystyttelee loitolla vanhasta linnasta. Veli hyvä, minä en usko loitsuihin. Olen näyt yhteys toista ja uskon, luonnollisestikin tietyissä rajoissa, myös tieteen ja noitureiden kykyihin. Mutta koko höpinä loitsun kummamista on silkkää sanahelinää. Joku kyttyräselkäisen autiomaan ruokavalion tyhmentämän räkänokan keksintöä, johon ei voi uskoa kukaan. Paitsi Foltest. Ei, Geralt. Adda synnytti Stryksin, koska oli maannut oman veljensä kanssa. Se on totuus, eivätkä siihen taijat auta. Stryksi ahmii ihmisiä, niin kuin Stryksille on tapana, ja se pitää tappaa. Ihan vain yksinkertaisesti tappaa. Kuuntele. Erään jumalan hylkäämän peräkolkan talonpojat jossain Mahakamin lähistöllä kärsivät, kun lohikäärme söi heidän lampaitaan. 2 vuotta sitten he menivät joukolla pedon luo ja hakkasivat sen tohjoksi kangilla, eivätkä pitäneet sitä sen kummempana urotekona. Mutta me täällä Vysimassa odotamme ihmettä ja telkeämme ovat aina täyden kuun aikana, tai sidomme rikoksen tekijät paaluun linnan eteen siinä toivossa, että peto saa heistä mahansa täyteen ja palaa ruumisarkkuunsa. Ei hullumpi tapa sekään, hymähti noituri. Onko rikollisuus vähentynyt? Ei sitten yhtään. Miten pääsen linnaan, siis uuteen? Vien sinut sinne. Miten suhtaudut järjenmiesten ehdotukseen? Arvon Castellani, mihin tässä on kiire? Voihan ihan oikeasti sattua työtapaturma, aikeistani riippumatta. Silloin järjenmiesten on mietittävä, miten pelastaa minut kuninkaan vihalta ja hankkia ne 1500 orenia, joista huhu kertoo. Oli puhe 1000. Ei, arvon herra Velaryd, noituri sanoi päättävästi. Se ei ole tarjosta 1000 orenia juoksi heti karkuun Stryksin nähtyään, eikä jäänyt edes tinkaamaan. Se merkitsee, että riski on suurempi kuin 1000 orenia. Onko se 1500kin suurempi? Se selviää. Minä tietysti jätän hyvästit jo etukäteen. 1200? Ei, arvon Castellani. Tehtävä ei ole helppo. Kuningas antaa 3000, mutta minun on sanottava, että loitsun kumoaminen on toisinaankin helpompaa kuin tappaminen. Olisihan joku edelteistäni jo tappanut Stryksin, jos se olisi niin yksinkertaista. Luuletko, että hän toivat itsensä esineeksi vain siksi, että pelkäsivät kuningasta? Hyvä on, veliseni, Velaryd nyökytteli päätään apeasti. Sopimuksemme pitää. Mutta kuninkaalle ei sanaakaan mistään työtapaturmista. Tämä sanon suoraan sydämestä. Foltest oli hoikka mies, ja hänellä oli kauniit, liian kauniit kasvot. Noiturin arvion mukaan hän ei ollut vielä 40. Hän istui mustasta puusta veistetyssä, kääpionmallisessa nojatuolissa, ja oli ojentanut jalkansa kohti takkaa, jonka edessä lämmitteli 2 koiraa. Hänen vieressään arkulla istui vanhempi, vankkarakenteinen partasuu. Kuninkaan takana seisoi toinen, hienoihin vaatteisiin pukeutunut mies kasvoillaan kopea ilme. Hän oli aatelisia. Noituri Riviasta, sanoi kuningas hetken hiljaisuuden jälkeen, joka oli syntynyt Velaryd esittelypuheen jälkeen. Niin teidän majesteettinne, Geralt kumarsi. Mistä hyvästä hiuksesi ovat harmaantuneet? Loitsustako? Huomaan, että olet vielä nuori mies. Hyvä, oikein hyvä. Minä vain vitsailen, ei tarvitse vastata. Oletan, että olet jo ehtinyt hankkia kokemusta.
Niin olen. Kuulisin siitä mieluusti. Geralt kumarsi vieläkin syvempään. Tiedätte varmasti, teidän majesteettinne, että ammattisäännöstömme kieltää meitä kertomasta siitä, mitä teemme. Kätevät säännöt, arvon noituri. Oikein kätevät. Mutta yksityiskohtiin menemättä voin nyt sanoa, oletko joutunut tekemisiin korvenmyrien kanssa? Olen. Entä vampyyrien ja metsähiisien kanssa? Niidenkin, Foltest epäröi. Stryksien? Geralt nosti päänsä ja katsoi kuningasta silmiin. Kyllä. Foltest käänsi katsensa pois. Velerad! Niin, arvon majesteetti. Oletko kertonut hänelle kaikki yksityiskohdat? Olen, arvon majesteetti. Hän väittää, että loitsut on mahdollista kumota. Sen olen tiennyt jo kauan. Miten, arvoisa noituri? Ahai niin, unohdin. Ammattisäännöstö. Hyvä on. Mutta yksi huomio sallittaneen. Luoneni on käynyt jo useita noitureita. Velerad, oletko kertonut hänelle heistä? Hienoa. Tiedän siis, että erikoisalanne on tappaminen, ei loitsojen kumoaminen. Tappaminen ei tule kysymykseenkään. Jos tyttäreltäni katkeaa hiuskarvakin, joudutte pölkylle. Ja piste. Ostrid ja herra Segelin, jääkää tänne ja kertokaa hänelle kaikki, mitä hän haluaa tietää. Noiturilla on aina paljon kysyttävää. Ruokkikaa hänet ja antakaa hänelle yösiä linnastani. Hänen ei tarvitse kierrellä majatalossa. Kuningas nousi seisomaan, vihelsi koirilleen ja lähti kohti ovea lennätellen ilmaan olkia, jotka peittivät huoneen lattian. Ovella hän kääntyi ympäri. Palkkio on sinun, jos onnistut tehtävässäsi. Voi olla, että panen siihen vielä jotakin lisäksikin, jos syödyt erityisen hyvin. Rahvaan horinat prinsessan naimista ovat tietysti mielikuvituksen tuotetta. Et kai luule, että antaisin tyttären jollekin maankierteelle. En luule, teidän majesteettinne. En tosiaankaan. Hyvä. Olet siis järkimiehiä. Foltest poistui ja sulki oven perässään. Velerad ja aatelismies, jotka siihen asti olivat seisseet, istuutuivat saman tien pöydän ääreen. Kastellani kulatti tyhjäksi kuninkaan puolelleen jääneen maljan, kurkisti kannuun ja kirosi. Ostrid, joka oli istunut Foltestin tuolille, mulkoili noituria alta kulmiensa, silitteli tuolin vestyä käsinoja. Partasuu Segelin nyökkäsi Geraltille. Istukaa, arvon noiturin, istukaa. Kohta tarjotaan iltasta. Mistä haluaisitte puhua? Kastellani Velerad on varmaan jo kertonut kaiken. Tunnen hänet ja tiedän, että hän on kertonut pikemminkin liikaa kuin liian vähän. Minulla on vain muutama kysymys. Kysykää. Kastellani kertoi, että Stryksin ilmaannuttua kuningas kutsui paikalle tietäviä. Näin on. Mutta älkää käyttäkö sanaa Stryksi, puhukaa prinsessasta. Niin on kuninkaan läsnä ollessa helpompi välttää virheitä ja niistä koituvia ikävyyksiä. Oliko tietävien joukossa ketään tunnettua? Ketään kuuluisaa? Olihan niitä, sekä aluksi että myöhemminkin. Nimiä en muista. Muistatteko te, Ostrid? En muista, aatelismies sanoi. Mutta tiedän, että monet heistä olivat tunnettuja ja arvostettuja. Asiasta puhuttiin paljon. Olivatko he yhtä mieltä siitä, että taika on mahdollista kumota? He olivat kaikkea muuta kuin yksimielisiä, Segelin naurahti. Mistä sitten puhuttiinkaan, mutta siihen lopputulokseen he tulivat. Loitsun poistaminen on sinällään kuulemma helppoa, eikä vaadi taikavoimia. Ymmärsin niin, että riitti, kun joku vietti koko yön auringonlaskusta kukon kolmanteen kiontaa asti kryptassa sarkofagin luona. Helppoa, totta tosiaan, uskahti Velerad. Haluaisin kuulla, miltä prinsessa näyttää. Velerad ponahti pystyyn. Prinsessa näyttää siltä, miltä Stryksit näyttävät, hän huusi. Siltä, miltä näyttää Stryksestä stryksimäisin. Hänen majesteettinsa kuninkaan tytär, tuo kirottu kuninkaallinen äpärä, on 4 kyynärän pitkä ja muistuttaa oluttynnyriä. Sillä on suu korvasta korvaan, täynnä veitsenteräviä hampaita, kirkkaan punaiset silmät ja ruosteen värinen tukankuontalo. Sen käpälät on täynnä kynsiä kuin villikissalle ja riippuvat maahan asti. Kaskun emme ole vielä alkanut lähettää naapurivaltakuntiin hänen muotokuviaan. Prinsessa, rutto hänet vieköön, on jo 14. Hänet pitää kohta naittaa jollekin prinssille. Ei niin kovaa, herra Kastellani, Ostrid huudahti otsansa rypistäen ja vilkaisi oven suuntaan. Segelin hymähti. Kuvaus on eloisa, mutta saakin osuva. Ja sellaisenhan te halusitte, eikö niin, arvon noituri?
Velerad unohti mainita, että prinsessa liikkuu ällistyttävän nopeasti ja on vaan paljon vahvempi kuin mitä voisi ajatella pituutensa ja ruumiin rakenteensa perusteella. Mutta totta on, että hän on 14, jos se nyt on oleellista. On se, noituri sanoi. Hyökkääkö Stryksi ihmisiä vastaan ainoastaan täyden kuun aikana? Vain ja ainoastaan, vastasi Segelin. Siis linnansa ulkopuolella. Linnassa sisällä kuolee koko ajan ihmisiä kuun vaihteista riippumatta. Linnan ulkopuolella prinsessa liikkuu vain täyden kuun aikana, eikä edes joka kuukausi. Onko kertaakaan sattunut niin, että se olisi hyökännyt päiväsaikaan? Ei päiväsaikaan. Syökö se aina uhrinsa? Velerad sylkäsi ponnekkaasti olille. Anna olla, Geralt. Iltainen tarjoillaan kohta. Pyi sentään. Se syö, puree irti palasia, jättää syömättä milloin mitenkin, kaiketi sen mukaan, miten huvittaa. Yhdeltä se söi vain pään. Muutama se on suolistanut ja muutama kalunut puti puhtaaksi, niin että luut vaan loistivat. Siinä vasta äitinsä tytär. Suuta suokeammalle, säähti Osterit. Voit puhua Stryksistä miten tahdot, mutta minun läsnä ollessani älä loukkaa Adaa. Et uskalla tehdä sitä kuninkaankaan kuullen. Onko kukaan uhreista jäänyt henkiin? Noituri kysyy. Hän ei näyttänyt kiinnittävän huomiota aatelismiehen purkaukseen. Segelin ja Osterit vilkasivat toisiaan. On, Partasuu sanoi. Aivan alussa, 6 vuotta sitten, Stryksi hyökkäsi kryptan ovelle vartion pannun 2 sotilaan kimppuun. Toinen heistä pääsi pakoon. Ja myöhemmin, keskeytti Velerad, oli yksi mylläri, jonka kimppuun se hyökkäsi kaupungin laidalla. Muistatteko? Kiitos, Niko. Tämä on aika jännittävän vaikeaa, koska pitää melkein lukea vähän etumatkaa aina salaa, että saa tuota tietää, että missä mennään tarinassa, että kuka puhuu ennen kuin valitsee sen äänen, mutta mä mokasin jo tuossa kerran. Mutta tämä on aika hyvin menee tämä mennessä. Jatketaan. Nyt on jo 4. luvun aika. Mylläri tuotiin seuraavana päivänä myöhään illalla vartioston yläpuolella olevaan pienen huoneeseen, joka oli annettu noiturille yösijaksi. Myllärin saattoi huoneeseen hupputakkiin pukeutunut vartiomies. Keskustelusta ei ollut sanottavaa hyötyä. Mylläri oli kauhun vallassa, sekoili sanoissaan ja änkytti. Hänen arpensa kertovat noiturille enemmän kuin hän itse. Stryksillä oli vaikuttavan kokoinen suu ja toden totta terävät hampaat. Yläleon kulmahampaat olivat hyvin pitkät ja niitä oli 4, 2 kummallakin puolella. Se kynnet olivat todennäköisesti terävimmät kuin villikissalla, mutta eivät yhtä käyrät. Ainoastaan sen ansiosta oli mylläri onnistunut päästä pakoon. Tutkimuksen päätteeksi Geralt nyökkäsi myllärille ja sotilaalle merkiksi siitä, että he voivat poistua. Sotilas tuuppasi miehen ulos ovesta ja otti hupun päästään. Sotilas olikin itse Foltest. Istu, älä nouse seisomaan, kuningas sanoi. Käyntini on epävirallinen. Oletko tyytyväinen haastatteluun? Kuulin, että kävit aamupäivällä vanhassa linnassa. Näin on, armon herra. Milloin ryhdyt toimeen? Täysikuuhun on 4 päivää, täyden kuun jälkeen. Haluatko käydä katsomassa häntä sitä ennen? Se ei ole tarpeen, mutta vatsa täynnä, prinsessa liikkui raskaammin. Stryksi, vestari hyvä. Sano vain Stryksi. Unohdetaan diplomatia. Mikään prinsessa hän ei vielä ole. Siitä minä tulinkin puhumaan. Sanoppa minulle epävirallisesti, lyhyesti ja ytimekkäästi, tuleeko hänestä prinsessa vaiko ei. Äläkä piiloudu minkään ammattisäännösten taakse. Geralt raapi otsaansa. Voin todeta, että taika on mahdollista peruuttaa. Ja ellen erehdy, niin tosiaankin viettämällä yö vanhassa linnassa. Jos Stryksi on sarkofaginsa ulkopuolella kukon kiekuessa 3. kerran, taika haihtuu. Sillä tavoin Stryksin kanssa tavallisesti toimitaan. Niinkö yksinkertaista se on? Yksinkertaista se ei ole. On ensinnäkin selvittävä yöstä hengessä. Erilaiset poikkeukset ovat myös mahdollisia. Yksi yö ei riitäkään. Tarvitaan 3. Peräkkäistä. On myös toivottomia tapauksia. Niinpä niin, huokaisi Foltest. Tuon olen kuullut eräältä montakin kertaa. Otus pitäisi kuulemma tappaa, koska tapaus on toivoton. Mestari, olen varma, että kanssasi on jo keskusteltu asiasta, eikö olekin? Se ihmisiä syövä peto on tapettava sen enempää pohtimatta heti kättelyssä ja kuninkaalle kerroten, että muuta keinoa ei ollut. Kuningas ei maksa palkkiota, me maksamme, miten kätevää, eikä tule kalliiksi.
Kuningas nimittäin käskee mestata tai hirttää noiturin ja kulta jää omaan taskuun. Käskeekö kuningas joka tapauksessa teloittaa noiturin? Geralt sanoi irvistään. Foltis katsoi pitkään rivilaismiestä suoraan silmiin. Kuningas ei ole varma, hän sanoi viimein. Mutta noiturin on hyvä ottaa sellainenkin mahdollisuus huomioon. Nyt Geralt oli hetken aikaa hiljaa. Aion tehdä sen, mikä vallassani on, hän sanoi hetken päästä. Mutta jos asiat menevät huonosti, aion puolustaa henkeäni. Teidän majesteettinen on otettava sellainenkin mahdollisuus huomioon. Foltis nousi seisomaan. Et ymmärrä minua. Ei kyse ole siitä. Totta kai sinä tapaat hänet, jos tulee kuumat paikat. Pidän minä siitä tai en. Muutoinhan hän tappaa sinut. Vuoden varmasti ja peruuttamattomasti. Tätä en sano julkisesti, mutta tosiasiassa en rankaisisi ketään, joka tappaisi hänet itsepuolustukseksi. Mutta en salli, että hänet tapettaisiin ilman, että on ensin yritetty päästä pakoon. Linna on jo koettu polttaa, sitä on ammuttu nuolilla, on kaivettu kuoppia, viritetty ansoja ja loukkuja. Touhu loppui vasta, kun hirtätin muutaman miehen. Mutta en puhu nyt siitä. Kuuntele minua, mestari. Olen kuulolla. Kun kukko on laulunut kolmannen kerran, Stryksiä ei enää ole, jos olen oikein ymmärtänyt. Vaan mitä sen tilalla on? 14-vuotias tyttö, jos kaikki on mennyt hyvin. Punasilmäinen, hampaat kuin krokotiilille. Tavallinen 14-vuotias tyttö. Tosin. Niin? Ruumiltaan. No niinpä niin. Entä henkisesti? Aamupalaksi ämpärillinen verta? Pikkutytön koipi? Ei. Henkisesti en osaa sanoa. Luulisin, että 3- tai 4-vuotiaan tytön tasolla hän tulee pitkään aikaan vaatimaan hyvää huolenpitoa. No, sehän on selvä. Mestari? Niin. Voiko se toistua? Joskus myöhemmin. Noituri ei sanonut mitään. Aha, sanoi kuningas. Siis voi. Mitä silloin tehdään? Jos hän kuolee pitkän, monta päivää kestämän tajuttomuuden jälkeen, ruumis on kiireesti poltettava. Foltestin kasvot synkkenivät. Mutta en usko, Geralt jatkoi, että sellaista tapahtuisi. Annan teille, teidän majesteettinen, joitakin ohjeita, miten riskiä voi pienentää. Nytkö jo? Eikö ole hieman liian aikaista, mestari, jos... Nyt jo, rivialaismies keskeytti. Kaikki on mahdollista, kuningas hyvä. Voi olla, että löydätte kryptasta aamulla lumouksesta vapautuneen prinsessan ja minut ruumiina. Niinkö? Vaikka olen antanut luvan itsepuolustukseen. Se kun tuntuu olevan tärkeää sinulle. Tapaus on vaikea, kuningas hyvä. Riski on valtava. Siksi, kuunnelkaa. Prinsessan on pidettävä kaulassaan hopeisen ketjun kiinnittyä safiiria. Mieluiten sellaista, jossa on sulkeuma. Koko ajan. Yötä päivää. Mikä on sulkeuma? Se on safiirin sisällä oleva pieni ilmakupla. Lisäksi prinsessan makuuhuoneen takassa on aika ajan poltettava katajan, jänön vihman ja haavan oksia. Foltist vajosi mietteisinsä. Kiitän sinua neuvostosi, mestari. Noudatan niitä mikäli... Mutta kuuntele nyt sinä vuorossa minua tarkkaan. Jos toteat, että tapaus on toivoton, tapat hänet. Jos saat lumouksen rikottua, mutta tyttö ei näytä normaalilta. Jos sinulla on epäilyksen häiväkin, että et ole täysin onnistunut, tapa hänet siinäkin tapauksessa. Älä pelkää, sinua ei uhkaa mikään paha minun osaltani. Kiljun sinulle ihmisten edessä ja heitän sinut ulos linnasta ja kaupungista, siinä kaikki. Palkkiota et luonnollisestikaan saa. Ehkä sinun onnistuu tingata itsesi jotakin, tiedät kyllä keneltä. Miehet olivat hetken hiljaa. Geralt? Foltest puhutteli noituria ensi kerran nimeltä. Niin. Kuinka paljon totta on puheissa, joiden mukaan lapsi syntyy sellaiseksi sen takia, että Adda oli sisarini? Ei juurikaan. Taiat pitää langettaa, eivät ne synny itsestään. Luulen silti, että suhteesi sisareen oli lumouksen langettamisen syy, ja tämä on lopputulos. Niin olen itsekin arvellut. Niin sanoivat myös eräät tietävistä, joskaan eivät kaikki. Mistä tällaista oikein on kysymys? Onko nämä noituutta tai jonkinlaista magiaa?
En tiedä, arvon kuningas. Tietävät tutkivat tällaisten ilmiöiden syitä. Meille noitureille riittää, kun tiedämme, että joku voi tahdollaan synnyttää tämän kaltaisia ilmiöitä ja osaamme taistella niitä vastaan. Ja tappaa ne. Useimmiten niin. Siitä meille maksetaan. Aika harva pyytää meitä kumoamaan lumouksia, arvon kuningas. Useimmat haluavat vain suojaa uhkaavilta asioilta. Jos hirviöllä on tunnollaan ihmisuhria, voi peliin astua myös kostonhalu. Kuningas nousi seisomaan, harppoi hetken pitkin huonetta ja pysähtyi sitten noiturin miekan eteen. Se roikkui seinällä. Tuollako? Hän kysyi katsomatta Geraltiin. Ei, tuo on ihmisiä varten. Kuulin tapauksesta. Tiedätkö mitä, Geralt? Lähden seuraksesi kryptaan. Ei missään tapauksessa. Foltest käännähti ympäri. Hänen silmänsä leivosivat. Tiedätkö, velho, että en ole koskaan nähnyt häntä? En hänen synnyttäjään sen paremmin kuin sen koominkaan. Minua pelotti. Voi olla, että minä en koskaan näe häntä, eikö niin? Minulla on oikeus nähdä edes se, kun surmaat hänet. Toistan. Ei missään tapauksessa. Se olisi varma kuolema. Myös minulle. Jos huomiokykyni tai tahtoni herpaantuu hetkeksikään. Ei käy, armon kuningas. Foltest kääntyi ympäri ja lähti kohti ovea. Geraltista vaikutti hetken aikaa, että kuningas lähtisi sanakaan sanomatta, hyvästä ja jättämättä, mutta tämä pysähtyi ja katsoi häneen. Herätät luottamusta, hän sanoi. Vaikka tiedät kyllä, millainen velmu olet miehiäsi. Minulle on kerrottu, mitä majatalossa tapahtui. Olen varma, että tapoit ne roistot ihan vain maineesi takia, jotta ihmiset säikähtäisivät minä muiden mukana. On selvää, että olisit voinut päihittää heidät tappamattakin. Pelkään, että en koskaan saa tietää, menetkö pelastamaan tytärtäni vai surmaamaan hänet. Mutta tyydyn siihen. Minun on pakko. Tiedätkö miksi? Geralt ei vastannut. Koska luulen, sanoi kuningas, että hän kärsii. Totta, eikö olekin? Noituri upotti läpitunkevan katsensa kuninkaaseen. Hän ei myöntänyt, ei nyökännyt, ei tehnyt minkäänlaista elettä. Mutta Foltest tiesi. Hän tiesi vastauksen. Kuivu kurkku päästä tässä. No niin. Luku 5. Aletaan jo olemaan ehtoa puolella. Pitää käydä kohta hakemaan, tuota on vielä tuossa vähän jäljellä. Geralt loi viimeisen silmäyksensä vanhan linnan ikkunasta. Hämärä laskeutui nopeasti. Järven takana tuikkuivat etäisesti Vysiman valot. Linnan ympärillä oli autioita. Leveä kaistale ei kenenkään maata, joka kaupunki oli 6 vuodessa synnyttänyt aidaksi itsensä ja vaaran paikan väliin. Alueelle ei ollut jäänyt muuta kuin raunioita, mätiä palkistoja ja jääneitä harvaakseen hammastetusta paaluvarustuksesta, jota ei nähtävästi ollut kannattanut purkaa ja siirtää toisaalle. Kuningas itse oli siirtänyt asumuksensa kaikkein kauemmas, kaupungin etäisimmälle laidalle. Uuden linnan pyylevä torni häämötti mustana kaukaisuudessa, tummuvaa sinitaivasta vasten. Noituri palasi pölyn peittämän pöydän luo, joka seisoi yhdessä linnan tyhjäksi ryöstetyissä saleista. Pöydän ääressä hän valmistautui tehtävänsä kiirettä, kaikessa rauhassa ja huolellisesti. Hän tiesi, että aikaa oli paljon. Stryksi ei poissi kryptastaan ennen puolta yötä. Edessään noiturulla oli pieni, takorautakoristeinen rasia. Hän avasi sen. Kuivalla heinällä vuorattuihin lokeroihin oli tiuhaan aseteltu tummia, pieniä lasipulloja. Noituri otti niistä 3. Lattialta hän nosti pitkänomaisen paketin, joka oli kierrottu moninkertaisesti lampaan nahkoihin ja vyödytty remmillä. Hän avasi paketin ja otti esiin miekan. Siinä oli koristellinen kahva ja kiiltävässä huotrassa oli riimurivistejä ja symboleita. Esiin vedetty terä välkehti kuin peili. Se oli puhdasta hopeaa. Geralt mutisi loitsun ja joi peräjälkeen 2 pullon sisällä. Jokaisen kulauksen päätteeksi hän laski vasemman kämmenensä miekan terälle. Sitten hän kääriytyi huolellisesti mustaan takkiinsa ja istuutui lattialle. Salissa ei ollut ainuttakaan tuolia, kuten ei koko linnassa. Hän istui liikkumatta, silmät kiinni. Hänen hengityksensä, joka aluksi oli uttalasainen, kiihtyi äkkiä ja muuttui korisevaksi ja levottomaksi. Ja sitten se lakkasi kokonaan. Juomasekoitus, jonka avulla noituri pystyi kontrolloimaan kaikkiaan elintoimintojaan,
koostui pääasiassa pärskäjuuresta, hulluruohosta, orapihlaista ja tyräkistä. Muilla ainesosilla ei ollut nimiä yhdelläkään ihmiskielellä. Jollekulle muulle, joka toisin kuin Geralt ei ollut tottunut juomiin lapsesta asti, ne olisivat olleet kuolettavia myrkkyjä. Noituri käänsi rajusti päätään. Hänen kuulonsa, joka oli nyt aivan tavattoman herkistynyt, poimi vaivatta hiljaisuuden keskeltä askelten kahahteluun nokkosia rehottavalla sisäpihalla. Ääni ei voinut tulla sitä ryksistä. Oli liian valoisaa. Geralt heitti miekan selkäänsä, piilotti käärönsä rapistuneen takan tulipesään ja hiljaa kuin hiiri juoksi raput alas. Pihalla oli vielä sen verran valoa, että tulija, Ostrid, saattoi nähdä noitunut kasvot. Mies otti nopeasti pareskalta taaksepäin ja pelon ja ihotuksen sekainen tahaton irvistys väänsi hänen suunsa vinoon. Noituri hymähti ovelasti. Hän tiesi, miltä näytti. Belladonna, ukonhattu ja silmänruoho uutteen nauttimisen jälkeen kasvussa tulee liidunharmaat ja pupillit laajenevat täyttämättä koko silmäterät. Mutta uutessaan näkemään jopa säkkivimeessä, ja sitä Geralt halusi. Ostrid kokosi itsensä nopeasti. Näytät jo ihan kalvolta, hän sanoi. Varmaankin pelosta. Älä pelkää, minulla on tuomisena armahdus. Noituri ei vastannut mitään. Etkö kuullut mitä sanoin, oi rivien tietäjä? Olet päässyt pälkähästä, ja olet rikas. Ostrid punnitsi isoa pussukkaa kädessään ja heitti sen Geraltin jalkoihin. 1000 oradia. Ota, hyppää hevosen selkää ja häivy täältä. Rivialaismies vaikeni edelleen. Älä siitä toljota, Ostrid kohotti kääntään. Äläkää hukkaa aikaani. En aio seistä tässä keskiyöhön asti. Etkö ymmärrä? En halua, että kumoat lumouksen. Ei, älä luule tietäväsi mitään. En ole hyönyöttäytynyt yhteen Velaradin ja Seglinin kanssa. En vain halua, että tapat Stryksin. Haluan, että lähdet tiehesi. Asiat saavat jäädä ennalleen. Noituri ei hievahtanutkaan. Hän ei halunnut miehen tietävän, kuinka nopeiksi hänen liikkeensä ja reaktionsa olivat muuttuneet. Pimeä laskeutui nopeasti ja se oli hyvä, koska jopa illan puolihämärä oli liian kirkas hänen laajentuneelle pupilleelleen. Miksi kaiken pitää jäädä ennalleen? Hän kysyi koettaen ääntään selvästi jokaisen sanan. Ostrid nosti kopeasti leukaansa. Sen ei tulisi sodan vertaa kiinnostaa sinua. Entä jos jo tiedän? Mielenkiintoista. Kuka ties Foltesta on helpompi syystä vallasta, jos Stryksi rupeaa piinaamaan ihmisiä entistä pahemmin. Jos niin, aateliset kuin rahvaskin lopullisesti tympääntyvät hänen kuninkaalliseen hulluutensa. Tulomatkalle näin niin Redanissa kuin Novigradissakin. Siellä puhuttiin joka nurkalla, että jotkut vysimalaiset näkevät kuningas Visimirissä pelastajan ja todellisen valtiaan. Mutta hyvä herra Ostrid, minua ei kiinnosta sen paremmin politiikka kuin kruunun perimys tai palatsin kaappaus. Olen täällä tekemässä työtäni, ettekö ole koskaan kuullut velvollisuuden tunnosta tai ihan vaan rehtiydestä, ammattietiikasta. Katso, kenelle puhut senkin maankiertäjä, huusi Ostrid raivoissaan ja pani käden miekkansa kahvelle. Riittää! En ole tottunut tällaisiin keskusteluihin. Etiikka, säännöstö, moraali ja kuka puhuu? Roisto, joka heti tultuaan ryhtyi tappamaan ihmisiä. Kuka notkisti polonsa Foltestin edessä ja samaan aikaan hänen selkänsä takana ryhtyi tekemään kauppoja Veleradin kanssa kuin mikäkin bandiitti? Ja sinä rohkenet nakella niskojasi, esittää tietävää tai velhoa. Taikuria! Sekin noiturin rääpäle! Häivy ennen kuin vetele miekan hamaralla pitkin naamaasi! Noituri ei värähtynytkään, vaan seisoi rauhallisesti paikallaan. Te täältä lähdette, herra Ostrid, hän sanoi. Alkaa olla pimeä. Ostrid otti askeleen taaksepäin ja veti salaman nopeasti miekkansa esiin. Itsepä tätä halusit senkin, taikuri! Tapan sinut! Temput ovat turhia! Minulla on kilpikonnakivi! Geralt hymähti. Käsitys kilpikonnakiven voimasta oli yhtä yleinen kuin vääräkin. Mutta noituri ei halunnut kuluttaa voimien loitsun sen paremmin kuin altistaa hopean miekkansa terää Ostridin miekalle. Hän sukelsi ilmassa kieppuvan miekan terän alle ja kopautti miestä ohimoon päkiällään ja kalvosimensa hopeisella niiteellä. Kyllä se kohta viilenee kuule siitä, vaikka, no, kunhan tulee vähän lisää noita seksikohtauksia, niin lämpötilasta nousee ylös. Se on tosi outo aloitus tälle kirjalle. No niin, jatketaan. 6. luku. Ostrid virkosi nopeasti ja vilkuili ympärilleen pimeään. Hän tajusi olevansa sidottu. Vieressä olevaa Geraltia hän ei huomannut.
mutta hän tajusi missä oli ja päästi pitkän, läpitunkevan ulhoduksen. Ole hiljaa, noituri sanoi. Houkuttele Stryksin paikalle ennen aikojaan. Kirottu murhaaja, missä sinä olet? Irrota heti siteeni! Senkin roisto! Joudut irtää tästä hyvästä, senkin paskiainen! Ole hiljaa. Ostrid huotti raskaasti. Aiotko jättää minut sen syötäväksi? Sinottuna! Hän kysyi jo hiljaisemmalla äänellä, kuiskaten sanojen väliin herjaavia nimityksiä. En aio. Pääsen sinut irti. Mutta en vielä. Senkin kelmi! Käynyt minun siis houkuttimena! Niin juuri. Ostrid vaikeni ja lakkasi rimpuilemasta. Hän makasi nyt hiljaa. Noituri? Niin. On totta, että halusin syöstä Foltestin valtaistumelta. Enkä minä yksin. Mutta vain minä yksin haluaisin hänen kuolevan. Ja halusin, että hän kuolisi kärsien. Että hän tulisi hulluksi. Mättänisi elävältä. Tiedätkö miksi? Geralt ei sanonut mitään. Rakastin Addaa. Kuninkaan sisarta. Kuninkaan rakastietarta. Kuninkaan huoraa. Rakastin häntä. Oletko siinä, noituri? Olen. Tiedän, mitä mietit. Mutta se ei mennyt niin. Usko minua. En minä lankettanut loitsua. En osaa taikoa. Vain yhden kerran olin vihan viimassa sanonut. Vain kerran, noituri. Kuunteletko sinä? Kuuntelen. Loitsu langetti Adan äiti, vanha kuningatar. Hän se oli ihan varmasti. Hän ei voinut katsella, kun Foltest ja Adda... Se en ollut minä. Vain yhden kerran minä koitin saada heidät, mutta Adda... Noituri! Menetin järkeni ja sanoin. Noituri, minäkö se olin? Minäkö? Sillä ei ole enää merkitystä. Onko jo puolio? Kohta. Päästä minut ennen kuin puolio koittaa. Anna minulle vähän etumatkaa. En. Ostrid ei kuullut rahinaa, joka syntyi, kun hautakammion kansi työnnettiin sivuun, mutta noituri kuuli. Hän kumartui eteenpäin ja leikkasi tikarilla aatelismiehen siteen. Ostrid ei jäänyt odottamaan, että noituri sanoisi jotakin, vaan pomppasi seisomaan, jäsenet jäykistyneenä rahastin päähän matkaa ja ryntäsi sitten juoksuun. Hänen silmänsä olivat jo ehtineet tottua pimeään niin, että hän näki reitin pääsalista ulko-ovella. Kuului rysähdys, kun kryptan suakalle asettu kivipaasi pamahti auki. Geralt, joka oli varovasti mennyt piiloon portaiden kaiteen taakse, näki Stryksin muodottoman hahmon, kun se notkeasti, nopeasti ja varmasti laukkasi Ostridin loitontuman kengän kopinan perään. Stryksin liikkeestä ei kuulunut minkäänlaista ääntä. Yön lävisti kammottava mielipuolinen rääkäisy, joka ravisteli linnan vanhoja muureja, nousi ja laski väreillen. Noituri ei osannut tarkkaan arvioida etäisyyttä. Hänen herkistynyt kuulonsa petti, mutta hän tiesi, että Stryks oli saanut Ostridin kiinni nopeasti. Liian nopeasti. Noituri käveli salin keskelle ja jäi seisomaan kryptan suulla. Hän heitti takin yltään. Hän pyörätti hartiotaan, kohensi miekkansa ja veti käsinet käteensä. Hän oli vielä hetki aikaa. Hän tiesi, että vaikka Stryks oli vielä kylläinen edellisessä täysikuun ajalta, se ei heti lähtisi Ostridin ruumiin ääreltä. Sydän ja maksa olivat sille tärkeää ravintoa pitkien horoskausien varalle. Noituri odotti. Hän laski aamunkoiton olevan vielä 3 tuntia. Kukon kiekuminen saattaisi johtaa hänet harhaan, eikä lähistöllä todennäköisesti ollut kukon kukkoa. Hän kuuli Stryksin. Se raahusti hitaasti lattiaa pitkin, mutta sitten se huomasi hänet. Kuvaus oli ollut täsmällinen. Suhteettoman suurta, lyhyen kaulan päässä olevaa päätä ympäröi punartavien hiusten vyyhtimäinen selkeä. Silmät loistivat pimeässä kuin 2 rubiinia. Stryksi seisoi liikkumatta ja tuijotti Geraltia. Yhtäkkiä se avasi kitansa ikään kuin ylpeilläkseen terävillä, valkoisilla hammasriveillään ja napsautti sen sitten kiinni niin, että kuului ääni, joka muistui kirstun sulkemista. Ja siinä samassa se hyppäsi, siltä seisomalta, ainuttakaan juoksuaskelta ottamatta, ja koetti iskeä veriset kyntensä suoraan noituriin. Geralt hypähti sivuun salaman nopealla piruetilla ja Stryksi vain hipaisi häntä. Se kieppui ilmassa ja leikkasi ilmaan kynsillään. Se ei menettänyt tasapainoaan, vaan hyökkäsi uudelleen samassa silmänräpäyksessä kesken kiepin ja louskutti hampaitaan ahyteen aivan Geraltin rinnan edessä. Geralt hyppäsi toiseen suuntaan ja vaihtoi kiertosuuntansa 3 kertaa kesken lepattavan piruettinsa ja sai siten Stryksin hämääntymään. Pois loketessaan hän iski Stryksiä päähän, napakasti, joskaan ei kovin lujaa, käsinettensä rystysin kiinnitellä hopeapiikellä.
Stryksi karjahti kaamealla tavalla, ja sen huuto kaikui kumeasti linnan saleessa. Sitten se lysähti lattialle ja jäi siihen makaamaan ulvoen elottomasti, pahaenteisesti ja raivoisesti. Noituri hymähti ilkeästi. Ensimmäinen koitos oli sulunut hyvin, juuri niin kuin hän oli arvellutkin. Hopea oli kohtalokasta Stryksille, kuten useimmille taikavoimien synnyttämille hirviöille. Geraltin oli siis mahdollista onnistua. Stryksi oli samanlainen kuin muutkin perot, minkä ansiosta lumous oli ehkä mahdollista kumota, ja tiukan paikan tullen hopeamiekka saattoi pelastaa noiturin hengen. Stryksi ei käynyt uuteen hyökkäykseen päätä pahkaa. Tällä kertaa se lähestyi hitaasti hampaitaan näytellen ja kammottavasti kuoleten. Geralt perääntyi taaksepäin kaartoen ja harkitsi tarkkaan jokaisen askeleensa. Hän vuoroin hidasti ja vuoroin nopeutti liikkeitään hämmätäkseen Stryksiä ja vaikeuttaakseen sen hyppäämistä. Samalla hän purki kerätään pitkää ja outta, mutta vahvaa ketjua, jonka päässä oli paino. Ketju oli hopeaa. Siinä samassa, kun Stryksi ponnistautui hyppyyn, ketju ponnahti viheltäen ilmaa ja kiemurille kuin käärme kietoutui silmänräpäyksessä Stryksin hartioiden, kaulan ja pään ympärillä. Stryksi mätkähti lattialle kesken hypyn ja päästi korvia viiltävän vingahduksen. Se tempoili lattialla karmivasti mylvien ja oli vaikea sanoa, mylvikö se raivosta ja polttavasta kivusta, jonka sen vihaama metalli aiheutti. Geralt oli tyytyväinen. Jos hän halusi tappaa Stryksin, se ei tuottaisi nyt suuriakaan vaikeuksia. Mutta noituri ei ottanut miekkaansa käteen. Kuten tähänkin asti, Stryksin käyttäytymisessä mikään ei nytkään antanut aihetta olettaa, että se olisi parantumaton tapaus. Geralt vetäytyi sopivan matkan päähän ja irrottamaan katsettaan lattialla kiippuvasta oliosta, hengitti syvään ja keskittyi. Ketju katkesi ja hopeiset lenkit lentelevät kuin pisarat joka suuntaan, niin että kivilattia helähteli. Raivon sokaisemmin Stryksi kävi ulvoin uuteen hyökkäykseen. Geralt odotti rauhallisesti ja piirsi tinkerillään ilmaan Aardin merkin. Stryksi lensi monta askelta taaksepäin kuin moukarin iskusta, mutta pysyi pystyssä ja työnsi ulos kyntensä ja paljasti raateluhampaansa. Sen hiukset nousivat pystyyn ja lepattivat aivan kuin se olisi seissyt kovassa tuulessa. Vaivalloisesti ja koristen se käveli eteenpäin askel askeleelta. Kaikista huolimatta se oli yhä jaloillaan. Geralt huolestui. Ei hän ollut luullut, että niin yksinkertainen merkki olisi halvaantunut tuon Stryksin, mutta ei myöskään odottanut tämän tokenevan näin helposti. Hän ei kyennyt ylläpitämään merkkiä kovin pitkän aikaa, sillä se vei paljon voimia, ja Stryksillä oli kuljetettavanaan vielä kymmenisen askelta. Yhtäkkiä Geralt veti merkin pois ja hyppäsi syrjään. Kuten odottaa saattoi, yllätetty Stryksi lennätti eteenpäin, menetti tasapainonsa, kaatui, liukui pitkin lattiaa ja kieli portaatella suoraan lattiassa ammottavaan kryptan oviaukkoon. Alhaalta kaikui sen karmiva ulvonta. Aikaa voittaakseen Geralt hyppäsi parvelle vieville portaille. Hän ei ehtinyt astua kuin vasta toiselle askelmalle, kun Stryksi jo ponnahti ulos kryptasta kuin valtava musta hämähäkki. Noituri odotti, kunnes se juoksi hänen peräänsä portaille. Silloin hän hyppäsi kaiteen yli alatasolle. Stryksi käännähti ympäri portailla, ponnahti ilmaan ja teki häntä kohti uskomattoman yli 10-metrisen hypyn. Se ei enää antanut hänen piruettinsa hämätä itseään, ja kaksi kertaa sen kynnet jättivät jäljet hänen nahkanuttonsa. Mutta hihan hopeaniittien uusi, epätoivoisen voimakas iskutti näissä Stryksin kauemmas ja vavisutti sitä. Geralt tunsi kiukun nousevan sisimmissään. Hän keinahti, taivutti yläruumiinsa taaksepäin ja potkaisi pedon jaloiltaan. Karjahdus, jonka Stryksi päästi, oli kovempi kuin yksikään aikaisempi. Katosta varisi rappausta. Stryksi ponahti pystyyn, täristen raivosta, vihasta ja murhanhimosta. Geralt odotti. Hän vetäisi miekkansa esiin, pirsillä ilman ympyrän, alkoi kävellä eteenpäin ja kiersi Stryksin ympäri. Hän piti huolen, että miekka liikkui eri rytmissä ja nopeudella kuin hän askelsi. Stryksi ei hypännyt, vaan se lähestyi hitaasti ja seurasi silmillään terän vaaleaa juovaa. Geralt seisahtui äkisti ja jäi seisomaan paikalleen miekka koholla. Myös Stryksi pysähtyi hämmentyneenä. Noituri piirsi hitaasti terällä ilmaan puoliympyrän ja otti askeleen kohti Stryksiä. Sitten toisen. Ja sitten hän yppäsi kiepauttaen samalla miekkaa päänsä päällä. Stryksi meni sykkyrään ja perääntyi mutkitellen. Geralt oli taas aivan sen lähellä ja miekka välketti hänen käsissään. Noiturin silmät loistivat pahaenteisellä tavalla ja hänen yhteen puristettujen hampaittensa takaa kuului korisevaa mylvintää. Stryksi perääntyi taas. Sillä työnsi taaksepäin lähestyvän noiturin keskittynyt viha
kiukku ja aggressio, joka osui siihen aaltoina ja tunkeutui sen aivoihin ja sisuskaluihin. Se oli sydänjuuriaan myöten kauhuissaan uudesta, ennenkokemattomasta tunteesta ja päästi värisevää, ohutta uikutusta, kääntyi kannoillaan ja syöksyi pakoon linnanräihien synkkien käytävien labyrinttiin. Geralt seisoi vappistenulla saanilla keskellä, yksin. Oli kestänyt kauan ennen kuin tanssi kuilun partaalla. Tuo mielipuolinen irvokas taisteluvaletti oli johtanut toivottuun lopputulokseen. Hänestä oli psyykkeen tasolla tullut yhtä vastuutensa kanssa. Hän oli päässyt käsiksi siihen keskittyneeseen tahtoon, joka läpäisi Stryksin. Siihen pahaan, sairaaloiseen tahtoon, josta Stryksi oli syntynyt. Noituri tärisi muistaessaan hetken, kun hän imaisi tuon pahuuden itsensä kimmottaakseen sen takaisin hirviön kuin peilistä. Hän ei ollut koskaan aikaisemmin kohdannut sellaista tiivistynyttä vihaa ja murhanhimoista raivoa, ei edes basiliskeilla, joilla siinä suhteessa on sangen huono maine. Sen parempi, hän ajatteli kävellessään kryptan suuaukolla, joka ammotti lattiassa mustana kuin valtava lammikko. Mitä voimakkaammin iskun Stryks oli saanut, sen parempi. Sen ansiosta hän saisi hieman lisäaikaa jatkotoimiin, ennen kuin peto virkoaa sokistaan. Noituri aprikoi, olisiko hänestä enää samanlaisen voimanponnistukseen. Eliksiiren vaikutus alkoi heiketä, ja sarastukseen oli vielä aikaa. Stryks ei saisi päästä kryptaan ennen sarastustaan, muuten kuin koko tämän sen vaimannäkön olisi ollut turhaa. Noituri laskeutui portaat. Krypta oli pieni, siihen mahtui 3 kivistä sarkofagia. Lähinnä sisääntuloa oleva kansi oli työnnetty puoliksi auki. Geralt otti nuttunsa alta esiin 3. pienen pullon, jo nopeasti sen sisällön, meni sisään sarkofagiin ja oikaisi jäsenensä. Kuten hän oli arvellutkin, sarkofagissa oli paikka 2 ruumiille, äidille ja tyttärelle. Hän veti kannen kiinni vasta sitten, kun kuuli yläkerrasta taas Stryksin mylvintää. Hän asettui selälleen Addan muumioituneen ruumiin viereen ja piirsi sarkofagin kanteen Yrdenin merkin. Hän pani rinnalleen miekan ja pimeässä hohtava hiekkaa sisältävä stiimalasin ja risti kätensä. Hän ei enää kuullut pitkin linnaa rymistelevän Stryksin mekastusta. Hän lakkasi kuulemasta mitään, koska sudenmarjan ja keltamo olivat alkaneet vaikuttaa. Digatteet huivi. Niin kylmää, hyi. No niin. Kun Geralt avasi silmänsä, tiimalaisen hiekka oli jo valunut loppuun, mikä merkitsi, että hänen horroksensa oli kestänyt pidempään kuin oli ollut tarvis. Hän kuulosteli. Ei kuulunut mitään. Hänen aistinsa toimivat taas normaalisti. Hän tarttui miekkaan ja heilotti kättään sarkofagin kannen edessä mumisten samalla loitsun, minkä jälkeen hän hitaasti työnsi kannen raolleen parin tuuman verran. Hiljaisuus. Hän työsi kannen kokonaan auki, nousi istumaan ja pitäen miekkaa valmiina työnsi päänsä sarkofagista. Kryptassa oli pimeää, mutta noituri tiesi, että ulkona sarasti. Hän iski tuulta ja sytytti pienen lyhdyn, nosi sen ylös ja katseli kryptan seinille värjyviä outoja varjoja. Ei ketään. Hän kömpi ulos sarkofagista paikat puutuneena, kylmettyneenä ja jäsenet särkien. Ja silloin hän huomasi tytön. Tämä makasi pitkin pituuttaan sarkofagin vieressä, alastomana ja tiedottomana. Tyttö oli oikeastaan ruma, hento ja likainen, pikkurinnat teröllään. Hiuksensa olivat punertavan pellavan väriset, ne ulottuvat lähes lanteelle asti. Noituri laski lyhdyn sarkofagin kannelle, polvistui tytön viereen ja kumartui. Tytön huulet olivat kalvakat ja poskipäässä oli iso mustelma noiturin iskun jäljiltä. Geralt otti käsineet kädestään, pani miekkänsä syrjään ja kursailematta työnsi syrjään tytön ylähuulen. Hampaat olivat normaalit. Hän tarttui tytön käteen, joka oli hajallaan olevan tukkapehkon sisällä. Ennen kuin hän ehti koskettaa kättä, hän huomasi avoimet silmät. Oli myöhäistä. Tyttö huitaisi häntä kynsillään kaulaan niin, että ne uppasivat syvälle ja veri roiskahti. Tyttö kiljahti ja löi toisella kädellään noituria silmään. Noitu rojahti tytön päälle, tarttui tätä ranteesta ja naulitsi tämän lattian. Tyttö napsutti lyhyitä hampaitaan yhteen noiturin kasvien edessä. Tämä löi tyttöä otsalla kasvoihin ja puristi lujempaa. Tytön voimat eivät olleet enää entisen veroiset. Tämä saattoi vain kiemurilla noiturin alla ulvoan ja syljeskelleen suustaan verta. Noiturin verta. Veri valui nopeaan tahtiin. Aika oli vähän. Noituri kirosi ja puri tyttöä rajusti kaulaan, aivan korvan juureen, upotti hampaansa häneen
ja puristi leukaperian yhteen, kunnes epäinhimillinen ulvonta muuttui ohueksi, epätoivoiseksi huudoksi ja sitten tukahtuneeksi nyhkytykseksi. Pahoinpidellyn 14-vuotiaan tytön itkuksi. Noituri irrotti otteensa vasta, kun tyttö oli lakannut liikkumasta. Hän nousi polvilleen, kaivoi hihavarassa olevasta taskustaan kangaskaistaleen ja painoi sen kaulalleen. Hän hamusi käteensä lattialla vieressä olevan miekan, painoi sen tiedottoman makavan tytön kaulalle ja kumartui katsomaan tytön kättä. Kynnet olivat likaiset, lohkeileet ja veriset, mutta tavalliset. Aivan tavalliset. Noituri nousi vaivalloisesti seisomaan. Oviaukosta valui kryptaan tummaava aamun tahmea valo. Hän lähti kävelemään portaita kohti, mutta horjahti ja rojahti istumaan lattialle. Märäksi kostuneen kankaan läpi veri valui hihalle ja käsille. Hän napitti nuttunsa auki, repi paitansa riakaleeksi ja kietoi ne kaulansa tietoisena siitä, että ei kuulisi enää kuin hetki ja hän pyörtyisi. Hän ehti ja pyörtyi saman tien. Vysimassa, järven takana, kukko pöyhi sulkeaan kostassa koleudessa ja kiekaisi kähästi kolmannen kerran. On itse asiassa kylmää vettä, mitä mä juon. 7. luku. Hän näki vartioston päällä olevan huoneen valkaisut seinät ja katon palkit. Hän käsi päätään, irvisti kivusta ja voihkaisi. Kaula oli huolella sidottu paksuun ja tukevaan siteeseen. Makaa vaan, velho, Velerat sanoi. Makaa, älä liiku. Minun miekkani. Niin, niin. Tärkein on tiedossa sinun hopeinen noiturimiekkasi. Se on täällä. Älä pelkää. Niin miekka kuin pieni kirstusikin. Ja 3000 orenia. Niin, niin. Älä sano mitään. Minä olen vanha polkkypää ja sinä olet viisas noituri. Foltest on toistellut sitä jo 2 päivää. 2. Niin, 2. Aikamoista jälkeä se oli saanut aikaan sinun kaulallasi. Ihan sisäpuoli paistoi. Vedetit paljon verta. Onneksi ryntäsimme linnaa heti kukon kiekaisun 3. kerran. Vysimassa ei sinä yönä kukaan nukkunut. Se ei vaan ollut mahdollista. Piditte niin kammottavaa meteliä. Ei kai höpötykseni väsytä sinua. Entä prinsessa? Prinsessa näyttää ihan prinsessalta. Laihalta. Ja on se hieman hölmönlainenkin. Itkeä tihrustaa koko ajan. Ja pissii sänkyynsä. Mutta Foltes sanoi, että hän voi vielä muuttua. Ja parempaan. Vai mitä Geralt? Noituri sulki silmänsä. Hyvä on, minä menen jo, Velerad nousi seisomaan. Lepää sinä. Geralt, ennen kuin menen, sano vielä, miksi halusit purra häntä? Miksi? Geralt. Noituri oli nukahtanut. Ja näin päättyy, kuulkaas, ensimmäinen kokonainen kappale. 42 sivua tykitettiin menemään. Mulla rupeaa ääni vähän kärsimään. Mutta toivottavasti nautitte tästä. Tätä voisi ihan niinku mielellään kyllä jatkaa. Järjen ääni 2 jatkuisi tästä näin. Siis niinku kiva jos tykkäsit. Mä en koskaan tehnyt tällaista. Tai se on jotain lukenut nauhalle. Mutta en tälleen. Tässä on näitä järjen ääni pätkiä siis 7.